Tältä sivulta ei ehkä löydy meikäläiselle mitään mielenkiintoista. Aika hauska kyllä toi verran.
Maksaisi litraa tätä hoitovoidetta. Litrahinta on
kulmien muotoilua tai keeli. Tätä mä käytän tätä ruskeat. Sitten on tässä luonnon kosmetiikka, ainakin tuo Madara on. Olisikohan nämä kaikki tällä sivulla valtavasti. Ja sitten löytyy jotakin silmänalusnaamiolappuja ja kaikkea muuta vastaavaa semmoista. Sitten mä aina haksaada jonkin tällaisiin, tiettekö, houkuttavan värisiin suihkukeeleihin, jotka tuoksuu ties mille. Tuossakin lukee niin kuin Raspberry Kiss ja Marshmallow Hearts. Sitten on vitsku-osasto. Nää taitaa nyt olla niitä oikeita vitanalleja. Kun mun on, mä ostan aina vääriä vitamiininalleja meidän lapselle. Ja sitten ne on semmosia kumisia. Ja sitten jotkut vitamiininallet on hyviä ja jotkut vitamiininallet on huono. Nyt mulla on mielikuva, että nää on ne oikeet, jotka oli hyviä heidän mielestä. Olisi kaiken sortin luomivärejä ja We Care Icon Artist Mono luomivärit 250 kappale. No ei ole hinnalla pelottu. Ei mulla on muuten tää nyksin paletti, mikä tässä on. Tää on aika hyvä. Ja kivat värit on tossa. Ja mulla on myös tää näin. Tommonen leivän paadin.
Joo. Sitten onko tämä Youngster-osasta? Eiku nää on näitä, jotka saa vaan netistä ostaa. Joo. Mun pitäis muuten ehkä jossain vaiheessa päivittää mun toppatakki, kun mulla on semmonen oranssinpunainen Calvin Klein toppatakki. Ei siinä muuten mitään vikkaa, mutta mä haluaisin jonkun tai sellaisen. Tässä on muuten aika hauska, niin tää tunninko tää Marimekon kun pare.
No voi kettu, joka nää kissaviikset. Täällä on nyt tää Kumpula satiinipussilakana setti, mitä mä teille puhun. Et mä oon just ostanut tämmöset mustalla pohjalla. Niin nyt nää on täällä. 39,95. Voi vääryys. Okei, ne ei oo ihan samat. Mulla on siis kotona sellainen versio, jossa on tosiaan musta pohja. Ja violetti tuo kääntöpuoli. Ja mä siis saan joululahjaksi itseltäni. Hyvää joulua, Taija. Mut nää on musta ihan törkeä makeet. Siitä. Menkääpä ja ostakaapa. Kattokaa mitä ihana papun paita. Tykkään. Papun college pusara 25 luomapuolella ja 5 elastaania 89. Herra jästäs, aika intima. Sitten on kouruja ja laukkuja ja muuta. Ja taas tommoset rouvarintaliivet. Aamutakki. Mä haluaisin tosi pitkän aamutakin. Tää näyttää vähän mulle lyhykäseltä. No niin, sitten ollaan lauantaina lopussa. Lauantaina. Oi, tossa on kivan näköinen bossi, vihreä huppari. 999,5, 159,95 oikeesti. Mut mun mielestä 99€ hupparista on aika paljon. En kyllä maksa. Tällaisia tuotteita sitten lauantaina. Täällä on nää ruukut, missä mä puhuin. Ja nää juomalasit. Nää on muuten ihan niin näköistä Helmin juomalasit. Tosi stylish. 22,95 paketti. Sí.